Seuraavaksi käydään läpi Sebis-terminaalin ominaisuuksia ja sen käyttöä. Sebis-terminaali on monipuolinen suomenkielinen kosketuskäyttöliittymä, josta saa hallittua kaikkia puimurin toimintoja. Perusnäkymä näkyy nyt tässä, mihin Sebis käynnistyy työtilaan, kun puimuri käynnistetään. Ja jos laitetaan katkaisijasta puimuri peltoajotilaan tai vaihdetaan näytön yläreunasta nuolesta, päästään maantieajotilaan. Maantieajotilassa näkyy yleensä nämä yksinkertaiset selkeät mittarit, mitä matkan aikana voi tarvita katsoa ja kameran kuvaa taaksepäin, että näkee mitä takana tapahtuu. Mutta palataan taas täältä yläosan nuolesta työnäkymään. Näyttö on kokonaan räätälöitävissä, mutta yleensä haluttu perusnäkymä on suurin piirtein tämän kaltainen. Pääosin siellä ovat täällä puimurin kuva, jossa näkyy puimurin perussäädöt ja nykytila. Alhaalla näkyy mittaristo, ajonopeus, tappiomittarit ja moottorin suorituskyky. Seuraavaksi siellä on kolme aluetta, mitkä saadaan valittua, mitä niissä näkyy. Ja yleensä ylimpänä niistä pidetään aina pöydän tietoja, pöydän asentoa tai autokonttuurin asentoa. Lisäksi näytön ylärivissä on pikavalintapainikkeita. Toi lehtien kuva on noin tehtävien laskureiden käyttöä varten. Lisäksi löytyy tähkänkuva, minkä alla on viljelajien suosikkien helpot toiminnot. Ja tästä valitaan näkymä. Nyt vihreällä on puimurin kuva, niin tässä näkyy puimurin kuva. Ja näkyy peruutuskamerat. Ykkönen on yleensä takakamera ja kakkonen on torvikamera. Kameranäytöt saa myös suurennettua ihan niitä koskettamalla ja pienennettyä. Ja jos on valittu asetuksista, ne tulevat aina koko näyttöön. Peruutuskamera silloin, kun peruutetaan, ja torvikamera silloin, kun torvi käännetään ulos tyhjennystä varten. Nyt kun ollaan puimurin kuvassa, niin täältä saadaan koskettamalla valittua eri osa-alueita, mitä halutaan vaikka säätää. Jos halutaan säätää puhallinta tai seulastoa, painetaan niiden kohtaa täältä näytöltä. Ja niiden säädöt avautuvat tähän esiin. Samalla lailla puintikoneiston säädöt, puintikoneistoa painamalla, tulee tähän ja niitä saa tästä suoraan säädettyä. Myös silppurin tiedot saattavat varusteista riippuen näkyä täällä ja leikkuupöydän. Tiedot ja asennot näkyy silloin, kun leikkuupöytä pyörii ja on käytössä. Alempana näkyy koko ajan nopeusmittari. Jos koneessa on sato- ja kosteusmittausvarustus eli kuantimeter, näkyy tässä kaarella puimurin puintiteho. Hetkellinen tonnia tunnissa. Ja tässä näkyy koko ajan moottorin kuormitusprosentti sekä numerona että ikään kuin viiverinäyttönä. Ja tavoitealue on tuolla 90%. Jos pidetään moottoritehoa, niin puimurin teho on yleensä aika hyvin käytössä. Näiden välissä tässä kaarevalla osalla näkyy myös koneen varusteista riippuen ainakin nuo tappiomittarit, seulastotappiot ja kohlintappiot.
Ja lisäksi, jos koneessa on rajaestemäärän mittaus, se näkyy tuossa omassa asteikkunaan. Tappiomittarin palkit alkavat nousta täältä alhaalta, kun tappiot kohoaa. Ja keila koko ajan levenee ja kasvaa, kun tappiot nousee. Mutta tappiomittarin tarkoitus ei ole olla minkäänlainen varoitusvalo, että heti kun siellä jotain näkyy, niin on syytä hidastaa. Vaan glass-puimureissa normaalisti tappiomittarit on säädetty niin, että siinä vaiheessa, kun esimerkiksi kohlin tappiot nousevat tuonne viivaan asti, niin tappiot on 1%. Samoin jos seulastotappiot nousee viivaan asti, tappiot on 1%. Tai jos molemmat ovat puolivälissä, molemmista tulee 0,5%, eli yhteensä 1%. Tappiomittari herkkyys säätyy aina automaattisesti viljelijän säädön yhteydessä, mutta toki se on joka olosuhteessa aina tarkistettava pellolta, että pitääkö mittarin näyttää yhtä todellisen tilanteen kanssa. Tappiomittareiden säätö on taas erittäin helppoa. Painetaan täältä tappiomittareiden kohdalta näyttöä. Ja sen jälkeen herkkyyden säädöt astuvat esiin erikseen erottelulle ja seulastolle eli puhdistukselle. Nämä säädöt on kaikki samannäköisiä joka paikassa. Ne aukeaa tästä, kun valitaan kyseinen objekti, niin omaan ikkunansa. Ja tästä niitä voi säätää 5 eri tavalla. Et jokainen voi valita ihan itselleen mieluisimman tavan säätää niitä. Tavat ovat tästä nupista vetämällä suuntaan tai toiseen. Jos herkkyyttä kasvatetaan, mittari näyttää pienemmätkin tappiot suurempana kuin aikaisemmin. Täältä plus- ja miinusnäppäimillä. Täältä reunasta osoittimesta vetämällä. Jonka jälkeen se voidaan hyväksyä täältä. Lisäksi jos tietää halutun arvon, mihin haluaa säätää, keskeltä numeron kohdalta painamalla aukeaa numeronäppäimistö, johon voi kirjoittaa haluamansa numeron ja hyväksyä sen tällä oikein merkillä. Lisäksi säätö onnistuu myös kyynärnojan säätöpyörästä. Joskus siitä on ajan aikana helpompi säätää kuin kosketusnäytöltä. Eli rullaa painamalla valikko avautuu. Rullaa kiertämällä voidaan säätää. Ja taas rullaa painamalla vahvistetaan tämä valinta. Ja ikkunat voidaan aina sulkea joko tästä paluunäppäimestä. Tai sitten kyynärnojan takaisin näppäimestä. Alapalkissa näkyy erilaiset koneen tilaan liittyvät ilmoitukset. Nyt esimerkiksi ollaan hallissa sisällä ja GPS ei ole käytössä, siitä tulee keltainen hälytys. Valkoisella sen vieressä näkyy ilmoitus, että viljasäiliön kannet ovat auki. Ja tähän viereen tulee erilaisia ilmoituksia, jos tyhjennystorvi on ulkona tai tyhjennys on käytössä tai säiliö on 3/4 täynnä tai 100% täynnä. Lisäksi alapalkissa näkyy ilmoitus koneen varusteista riippuen mahdollisesta nelivedon käytössä olemisesta ja siellä näkyy ajonopeus. Ja alapalkin oikeassa reunassa näkyy tähdellä merkitty suosikkivalikko ja sen vieressä näkyy suosikkivalikosta käytössä oleva toimenpide. Eli jota voidaan säätää joko siitä suoraan tai sitten ajokaavan takana olevalla suosikin pikanäppäimellä. Näytön perusrakenne on sellainen, että sitä luetaan ikään kuin täältä oikealta vasemmalle päin. Oikeassa reunassa on päävalikko.
Ja jos avataan sieltä vaikka ylimpänä oleva etuvaruste, sen jälkeen aukeaa etuvarusteen muut mahdolliset alakohdat, ikään kuin sisällysluettelo tuohon sen viereen. Ja jos nyt haluettaisiin säätää vaikka jotain etuvarusten parametreja, valitaan etuvarusteparametrit. Ja itse säädettävät parametrit aukeavat tänne vasempaan reunaan. Eli täällä edetään koko ajan oikealta vasemmalle päin. Ja tämä sisällysluettelo aukeaa siitä kohtaa, kun valittiin etuvarusteparametrit. Niin jos halutaan säätää vaikka autokonttuurin laskunopeutta, niin tästä päästään suoraan siihen oikeaan kohtaan. Ja taas tuolta paluunäppäimellä alikessun merkistä saadaan pienennettyä nämä pois näkymistä. Etuvarusten alta löytyvät kaikki etuvarusteeseen liittyvät säädöt. Eli jos muutetaan jotain käytössä olevia automatiikoita, vaihdetaan käytössä olevaa leikkuupöytää tai tehdään pöytään kalibrointi esimerkiksi jonkun huoltotoimenpiteen jälkeen, ne löytyy sieltä. Seuraavaksi tulee käyttö, missä on moottoriin liittyviä juttuja. Sieltä saadaan valittua käyttöön Dynamic Power, moottoritehon aktiivinen säätö, millä saadaan laskettua vähän polttoaineen kulutusta ja käytettyä välillä maltillisempia moottorin kierroksia. Ja tutkittua ajoneuvon hiukkassuodattimen tilaa. Alustan säädöstä löytyy mahdolliset nelivetoon liittyvät jutut ja nopeusanturin signaaliin liittyvät jutut. Seuraavaksi täällä päävalikossa oikeassa reunassa löytyy kone. Sieltä löytyy tiedot pyörimisnopeusvahtien halutuista kierrosluvuista ja nykyisistä kierrosluvuista. Ja niiden opettaminen tapahtuu täältä. Puintikoneiston asetukset. Erotteluun liittyvät asetukset. Eli tappiomittarin herkkyys ja onko tappiomittari käytössä vai ei. Seulaston asetukset ja seulastoon liittyvät opetustoimenpiteet. Ja lisäksi alimpana sieltä löytyy tehon optimointi, mikä neuvoo kuljettajalle erittäin hyvin puimurin mahdollisia säätötoimenpiteitä ja missä järjestyksessä niitä kannattaa suorittaa kuhunkin ongelmaan. Eli jos ongelmana on esimerkiksi kohlintappiot, valitaan täältä kohlintappiot, ja kone kertoo, että mikä vaikuttaa kohlintappioiden määrään ja mitä tulisi tehdä, että niitä saadaan vähennettyä. Seuraavana valikkona on kasvi, mistä tehdään kasvitietojen kasvilajin vaihto ja tallennetaan omat kasvilajikohtaiset säädöt. Sieltä löytyy valikko, missä on kaikki omat ja tehtaan tekemät säädöt eri kasvilajeille. Valitaan vaikka nurminata. Ja nyt näemme täällä näytöllä nurminadan asetukset, mitä kone sille haluaisi puintiasetuksiksi. Ja myös kone kertoo täällä, miten koneen ulkopuolella eri asetukset tulisi tehdä nurminataa varten. Ja jotta kasvitiedot saadaan käyttöön, on painettava täältä näppäintä, mutta koneen täytyy silloin olla käymässä täysillä kierroksilla ja puintikoneiston kytkettynä. Ja sisällysluettelosta näemme myös suosikit, mihin voi tallentaa 3 omaa suosikkia, mitkä löytyy suoraan sieltä etusivulta. Seuraava valikon pääkohta on tehtävät.
Tänne voi tallentaa 20 tehtävää, esimerkiksi omia eri viljelajeja, tai jos tekee vaikka rahtipuinteja, niin eri asiakkaita. Täältä valitaan, mitä tehtävää halutaan käyttää, ja voidaan katsoa sen tiedot. Jos mennään täällä nyt vaikka tehtävä ykköseen, mitä on käytetty, niin sieltä näkyy pinta-ala ja tehtävän kesto. Ja tiedot, mitä sieltä tehtävältä on muodostunut. Käyttötunnit, puintiaika, työaika, paljonko käytetty silppuria, pinta-ala ja muut tiedot, mitkä on hyödyksi esimerkiksi kasvien seurannassa ja puimurin tehon seurannassa ja asiakkaiden laskuttamisessa. Tehtävä käynnistetään tällä play-näppäimellä, pysäytetään stop-näppäimellä ja tällä näppäimellä se saadaan nollattua. Valitaan nollaus ja vedetään tämä vihreä palkki täältä alas, niin nollaus suoritetaan. Kas näin. Ja lisäksi koneen telematiikan keräämät tiedot näkyy täältä GPS-kohdasta. Nyt täällä hallissa sisällä ei näy mitään. Seuraavana valikossa on laskurit. Nollattava päivälaskuri. Monet käyttävät tätä myös vaikka koko syksyn tietojen keräämiseen. Sen nollaaminen tapahtuu samanlaisella nollauspainikkeella taas täältä. Ja sitten on kokonaismittarilukema, mikä ei ole nollattavissa. Sieltä näkyy koneen koko käyttöhistorian tiedot, pinta-alat, ajatut matkat, käytetty aika, käytetty urean määrä. Seuraavana täällä valikossa tulee vastaan huolto. Täällä on huoltolaskuri, mikä näyttää, että koska mikäkin huolto on taas ajankohtainen. Kuten voimme nähdä tässä koneessa esimerkiksi 100 käyttötunnin huolto on ylittynyt. Ja se onkin nyt talven aikana tarkoitus huoltaa. Ja lisäksi jokaisen näiden kohdalta löytyy myös infoa siitä, että mitä kyseisessä huollossa tulee tehdä. Me avataan tuosta vaikka tuo 50 tunnin huolto. Niin täällä kerrotaan siinä huollossa tehtävät työvaiheet. Ja kun nämä on tehty, se saadaan taas tällä nollauksella nollattua. Nyt me ei nollata sitä, kun emme ole huolettu tätä. Toimii hyvänä muistutuksena, että koska rasuokset ja muut on ajankohtaisia. Sitten täältä huoltokohdan sisällysluettelosta niin koneen opetustoimenpiteet löytyy seuraavana. Eli aina jos vaihdetaan vaikka etuvarustetta, mitä täytyy tehdä, joka käyttökausi tehtävät huollot. Eli Klaas suosittelee tehtäväksi moottorin ylemmän joutokäyntinopeuden, eli moottorin täydet kierrokset silloin, kun puintikoneisto ei ole kytkettynä ja vaihde ei ole maantievaihteella. Niin ne jää tänne talteen, seulojen ääriasennot ja muut mahdolliset toimenpiteet. Ajoneuvon vienetsintäkohdasta löytyy anturitesti tappiomittarianturille. Se voidaan täältä käynnistää ja katsoa, mikä on lopputulos, kun menee naputtelemaan sinne tappioantureita, että havaitseeko se siellä ilmoituksia. Moottorin vienetsintäkohdasta löytyy moottorin vikakoodit. Hälytysluettelosta löytyy puimurin omat vikakoodit. Ne on eri väreillä merkattu aina sen mukaan, kuinka vakavasta vahingosta tai häiriöstä on kysymys. Selitykset löytyy käyttöohjekirjasta tai sitten ihan täältä hälytysluettelosta yleensä, kun klikkaa sitä, niin löytyy, että tuo kyseinen hälytys tarkoittaa sitä, että 100 tunnin huolto on laiminlyöty.
käynnissä olevat hälytykset, sieltä löytyy niin sanotut aktiiviset vikakoodit. Tai samalla lailla saadaan siitä avattua tarkemmat tiedot. Ja sitten täältä löytyy, nämä on enemmän semmoisia juttuja, mihin käyttäjän ei yleensä tarvitse koskea. Moduulikohdasta löytyy laitteessa olevat ohjainyksiköt ja niiden tarkemmat tiedot, mikä ohjelmistoversio niissä on asennettuna. Sebis-näytön parametrit, eli mitkä ohjelmat täällä näytössä on. Telematiikan tila, eli telematiikka on järjestelmä, mikä automaattisesti lähettää satotietoja ja tietoja koneen sijainnista ja polttoaineen määrästä ja koneen tilasta käyttäjälle ja jos käyttäjä suostuu myös jälleenmyyjälle ja klassille. Ja sen toiminta nähdään täältä. Lisäksi täältä löytyy kohta siirrettävä muisti, jota voidaan käyttää tietojen siirtämiseen. Eli tämä Sebis-näyttö on varustettu SD-muistikorttipaikalla ja USB-tikun paikalla. Seuraavaksi valikossa tulee meille vastaan säädöt. Nämä on monelle tosi tarpeellisia. Täällä saa valittua käyttäjätyypin, että jos haluaa näytön käytöstä vähän yksinkertaisempaa ja ihan kaikki ominaisuudet ja säädöt ei ole nähtävissä, niin voidaan käyttäjätyypiksi valita asiantuntijan sijaan joku muu. Eli normaali tai aloittelija, niin silloin tästä näytöstä tulee jonkun verran yksinkertaisempi käyttää. Suosittelen sitä varsinkin sitten, kun perussäädöt on saatu kohdalleen. Näytön asetukset tulee sisällysluettelossa seuraavana. Täältä saadaan säädettyä näytön kirkkautta. Tai jos valitaan yövärit, niin sitten on vähän harmaampi tuo taustanäkymä. Ja onko kirkkauden säätö automaattinen vai ei. Ulkoisen valaistuksen kirkkauden mukaan. Näytön säädöt. Tällä valitaan nytten maantieajonäyttöjä ensimmäisenä, että mitä tietoja niissä näkyy. Peltoajonäyttöjä, mitä tietoja niissä näkyy. Mut niihin päästään myös suoraan sieltä etusivulta helpomminkin. Mä näytän sen kohta. Suosikkien asetukset. Eli täältä saadaan valittua suosikkeihin enintään 7 toimintoa, mitkä on siellä näkyvissä ja mitä sieltä voidaan säätää. Eli nyt meillä on esimerkiksi siellä vähän turhia toimintoja, kuten etuvarusteen lisätoiminto, mitä tässä koneessa ei ole. Me voidaan joko ottaa se pois käytöstä tai sitten laittaa sinne joku muu säätö, vaikka puintivälin säätö tai mitä usein haluaa säätää, niin niitä on helppo lisätä täältä. Ja lisäksi tämän alhaalla jatkuu vielä, voi valita sen, että kuinka pitkään ne suosikit on näkyvissä sen jälkeen, kun ne on valittu. Eli jos painan täältä oikeasta alareunasta tätä tähdenkuvaa, niin nämä suosikit tulee näkyviin. Ja nyt se on säädetty täältä, että ne on siinä 20 sekuntia. Mutta hyvin voisi riittää vaikka 10 sekuntia. Niin otetaan se valinta. Ja säädetään siihen kestoksi 10 sekuntia. Sitten jatketaan lisää näitä näytön säätöjä täältä sisällysluettelosta. Täällä on audiosäädöt. Eli kuinka kovalla näytön äänenvoimakkuus on. Lähinäyttöalueen kohdistus on hieno sana sille, että voidaan valita mitä näissä missäkin ruudussa näkyy. Eli nyt meillä on ykkösenä on autokonttuur pöydän tiedot. Keskellä on kakkosnumeronäyttö ja alhaalla on ykkösnumeronäyttö.
jotain saadaan katsottua, että mitä täällä on. Että jos halutaan vaikka tehtävän tiedot sinne näkyviin tai kamerakuva koko ajan näkyviin, niin ne on täältä ihan valittavissa. Ja samalla lailla maantieajoon saa valittua, että mitä missäkin näkyy. Täällä on kameran asetukset. Eli tänne on valittu näitä ykkösenä on takakamera. Ja sitten jos katsotaan kakkoskamera, niin siellä lukee, että siellä on turvikamera. Tyhjennyskamera. Niin silloin se saa automaattisesti aktivoitua, kun tyhjennysputkeja käytetään. Ja lisäksi vielä on alimpana perussäädöt. Lähinnä kielet ja mittayksiköt ja muut, mitä käytetään ja päivämäärät ja kellonajat. Ja sitten ihan alimpana on vielä tietoja täältä vähän. Eli kerrotaan, että kun kyynärnojassa on toi i-näppäin, niin sitä kun pidetään pari sekuntia painettuna, niin saadaan luotuista kohdista vähän lisäselvitystä tänne näytölle. Tämän lupasin vielä näyttää, että miten näitä näytön valikoita saa muokattua haluamikseen. Eli jos haluttaisikin, että tässä keskellä ei välttämättä näkyisikö vaan pelkkiä näitä moottorin toimintoja, eli polttoaineen tilaa ja urean tilaa ja moottorin kuormitusta ja moottorin kierroksia, niin painetaan vain siitä. Ja tähän aukeaa valinnat, että mitä voidaan tehdä. Kakkosriville moottorin kuormituksen tilalle voidaan valita joku vaikka puintiin liittyvä toiminto, mitä halutaan nähdä tai ihan oman maun mukaan, että minkä siinä haluaa näkyä. Pistän siihen vaikka käyttötunnit. Nyt siinä näkyy, että käyttötunnit on 110 tuntia. Jos on, näkyy tuolla alemmassakin ruudussa näköjään, mutta niitä voi valita monta samaa näyttöä näkyviä, jos haluaa. Siinä on yleisimmät Sebis-näytön asetukset ja toiminnot.